Thank you.
on mun mielestä. Mä oon valtava paljon kiitoksia. Miten niin jotain? Tämä on se sellainen nopea leikä. Tällä. Moi. Hei, mun nimi on Jouni. Mitä sä harrastat? Kutkijus. Kolmas päivä. Hei, me on Jouni. Mä harrastan homoilua. Mitä sä harrastat? No, ai sekin vai? Kato, joku hermostuu joko. No niin joo. Ei kiinnosta mennä. Me too. Mikä sinä oot? Miulle myös. Jos mä haluan silloin täällä työntää sormen Janne Peppuun, niin ei siinä pitäisi olla mitään napisemista. No kysypä. Puolikkaan maratonin aika. Taisi olla olisiko ollut 1.49 tai jotain. Kova. Silleen niinku treenaamatta. Joo, ihan perus. En mitä Rusti Kaitsun, saattaa olla tää joku toinen näkemys. Se on enemmän parempi noissa tilastotiedoissa, mutta niin. Ja vitu hyvä, kun meidän polkupyörän melkein pystyttiin niinku parempaa. Et sen Janne pysty. Homo kutsilla korkeita, mut sekin se romutit saatana. Ne ei oo kännipäässä sajelle. Kolari. Joulussa oli 1.48. Puhua sinne. Ihan pieni hetki tässä mennä. No. Nyt on kato niin herkkä biisi seuraavaksi, että piti oikein virittää tätä kitaa. Aika hyvä.
Kyllä taas. Hei! Tää on tähän saakka ollut kiva, mutta ehkä tunnelma on muuttuu nyt. Katotaan. Vaimo sanoi mulle ihan samaa. Elä jolle niitä. Mä viittisin jolle myös joskus. Kyllä. Nyt vähän vähentää. Teet on tämä tämän enemmän kuin viime kerralla. Kiitos teille. Vahvana. Jos otetaan pari henkilökuntaa paikalla, niin luultavasti ehkä on. Ja takahuoneeseen tarvittais, jos mitenkään mahdollista, yksi pullo valkoviiniä, yksi pullo kossua. Ja keski on ollut. No, missä vissu menee? Niin, no joo, tuulilasipesun este, joo. Nyt tulee kans semmonen herkkä kappale, tää on tätä silloin tällöin soitella ja välillä se menee hyvin, välillä erittäin huonosti. Katsotaan mikä tässä on. Jos löytäis joku välipuolta tähän.